Joulusen videon, eli tuossa tuli vähän joulutunnelmaa tältä päivältä äsken. Nyt on aatonaatto, huomenna on jouluaatto ja mulla on oikeasti tullut tämän päivän aikana nyt tällainen joulufiilis. Mä oon kuunnellut melkein koko päivän jouluradioa, sitten mä oon laittanut vähän lisää jouluvaloja tänne mun huoneeseen, kun tää on muuten niin epäjoulunen tää mun huone. Ja mun jouluaatto tulee olla ihan perus, ollaan kotona ja syödään hyvin ja ollaan ihan rauhassa ja samoin muut joulunpyhät mä otan aika rennosti, koska nyt kun vielä voi ottaa vähän rennommin, kun kevät tulee kuitenkin olla niin rankka. Mutta mä en nyt enempää selitä, koska mun täytyy vielä editoida tää ja mulle tuli vähän teknisiä ongelmia tämän kännykän muistin kanssa. Mutta nauttikaa kaikki tästä joulusta, vaikka sää onkin vähän tommonen, mikä on ainakin täällä etelässä päin, niin silti nautitaan kaikki joulusta ja mä haluan toivottaa teille nyt tosi hyvää joulua.